Juppe, tänään mennään taas sitten Nokia-areenalla Red Bull Müncheniä vastaan, panoksena lohkovoitto. Minkälaista matsia on lupa odottaa? No mun mielestä oikein herkullinen lähtökohta, että tässä CHL tässä viimeisessä pelissä tässä alkulohkossa niin on monesti ollut vähän erilaisia lähtökohtia, mutta tämä on mun mielestä oikein hieno ja voidaan vapautuneesti pelata lohkovoitosta ja se on meille tärkeä asia, että me tiedostetaan se, että jatko-ohjelma tulee olemaan paljon parempi sitä kautta, jos pystytään lohkovoittaa. Toki tiedostetaan myös, että on ihan huippujoukkue Euroopan huipulta vastassa ja siinä mielessä on niin kuin hieno peli illalla. No viime pelistä tuolta Saksanmaalta voitto pitkän kaavan mukaan, mutta mitä hyviä asioita sieltä otetaan tämän päivän otteluun? No totta kai me kolmannen erän nousu oli ehkä semmoinen, mikä jäi päällimmäisenä mieleen, että pystyttiin kahden maalin takaa vieraskentällä tulee tasoihin ja sitten voittaa vielä rankkareissa. Ja meillä voisi sanoa, että edellinen viikonloppu Suomessa niin oli kyllä pelin osalta ja kaiken toiminnan osalta, niin piti oikein pysähtyä sitten joukkueen kanssa ja käydä asioita läpi. Ja saatiin siellä kuitenkin hyvä vastaus, että tässä joukkueessa on hirveästi potentiaalia, että meidän täytyy vaan pystyä se joka ilta kaivaa esiin. Ja sitä kautta ollaan mun mielestä nyt paremmalla tiellä ja tähän pitää tulla jatkumo sitten viime viikosta tähän päivään, ettei taas oteta kaksi askelta eteen ja yksi taakse, niin se ei ole niin kuin menestyvä ja voittava joukkueen tapa. No iloisia uutisia myöskin kaikille tapparalaisille. Otto Rauhala palaa tänään kokoonpanoon. Mitä luulet, kuinka iso jutun Otto tuo tuohon kokoonpanoon omalla kapteenuudella ja pelityylillä? No ehdottomasti Otto tuo varsinkin sentteriosastolle. Nyt Moilanen tippui pois siitä, vielä sai tärskyn siinä Ilves-pelissä. Kyllähän hän tämän liigan huippupelaaja on. Aina kun me saadaan huippupelaaja, joka on vielä hyvä henkinen, vahva johtaja tuo kopissa, niin totta kai tämä joukkue vahvistuu merkittävästi. Ja hienoa, että saadaan Otto takaisin mukaan rivi. Ja myöskin Juuso Ikonen pelaa tänään Tappara-paidassa. Hän on kahden viikon sopimuksella täällä. Minkälainen pelaaja Juuso Ikonen on? No Juuso on taitava luistelija, hyvä kiekon käsittelijä, pystyy tekemään tulosta myös, on se osoittanut urallaan. Ja mun mielestä semmoinen niin kuin hyvä puhdas pöytä tällä hetkellä, että antaa vaan palaa ja näyttää mitä osaa. Ja sitten nähdään missä Juuso menee tällä hetkellä, niin musta se on semmoinen reilu tilanne molemmin puolin. Hei, tsemppiä illan peliä, odotettavissa on aika hieno ilta. Joo, ehdottomasti, kiitos.